Elikkä tämän näköinen on sitten sytytystulppa. Tällä kertaa olisikin vähän erilainen videoblogi-aihe tämmöisenä autoharrastajana, kun on sitten kaiken maailman ikuisuusprojekteja, tai itse asiassa yksi on ikuisuusprojekti ja toista on kyllä hyvää tahtia tulossa samalla, niin pitäisi kyllä vähän ryhdistäytyä, että mutta se on vähän näitä autoharrastajia, näitä kaiken maailman projekteja kyllä kertyy, niin sitten pitää tietysti olla varaa moottoreitakin. Nyt niin kuin ehkä on niin kuin monikossa tämä, tässä on oikein puolella, on tämmöinen 2 litra Fordin Zetec-lohko, ja tämä on Mondeosta kotoisin 136 heppainen muistaakseni lohko, ja no siitä ehkä joskus tulee jotain, tai sitten ei tule, tai sitten menee jollekin toiselle jatkojalostukseen. Tämä nyt on mulla ollut aika pitkään täällä odottamassa sitä päivää, että sille tehtäisiin jotakin, ja ehkä semmoinen päivä joku päivä tulee. Tämä toinen on nyt sitten Escort RS Turbon moottori, ja se mitä tätä on tutkinut, niin tämä on niin kuin Series 1, eli Series 1 moottori, eli sen ensimmäisen RS Turbo Eggerin moottori. Semmoinen pieni erohan tässä oli se Series 2, mikä nyt mulla on, mikä on odottanut. Se on se ikuisuusprojekti, mistä nyt tässä äsken just sanoinkin, että on odottanut sitten päivää, milloin on luoja suo, että sitten sitä rupeaisi tekemään kuntoon. Niin erona tässä S1 ja S2 niin on, että tässä Series 1 moottorissa on muistaakseni natriumtäytteiset, olikohan nyt imuventtilit vai pakoventtilit, jommat kummat vai oliko kummatkin. Nyt on ihan sata varan, pitää melkein ihan tarkistaa ja pistää tähän videolle sitten tieto. Mutta mulla on joka tapauksessa tämmönen ollut täällä varalla. Tää tuli joskus hommattua, olisikohan ehkä arviolta. Nyt eletään vuotta 2020, niin nyt jos en hirveästi valehtele, niin olisikohan 2005 tai jotain sitä luokkaa, eli aika pitkä aikaa mulla on ollut jemmassa, ja tämän historia on kyllä aika tuntematon. Tämä myytiin mulle toimivana moottorina, että ei muuta kuin kiinni vaan, mutta sitä ei tietysti aina tiedä, kun mitä sitä sitten myydään ja mitä sitä oikeasti sitten saa, että pitää nyt tietysti luottaa myyjään, mutta tämmöisenä se ainakin myytiin. Ja sillä tavalla, kun moottorit seisoo pitkään, niin niitä pitäisi välillä pyöritellä ja sillä tavalla katsoa, että kaikki on ok. Eli periaatteessa tuommoiselle autollekaan niin seisottaminen ei tee hyvää. Itse olen huomannut, että mullakin on aika monta tai useampikin auto, ja sitten kun ei oikein mennä niillä ehtiä ajamaan, niin ihan ihmepaikoista rupeavat vuotamaan. Eli tarkoittaa sitä, että siellä on tiivisteet ja stepat sun muut, niin kun se ei ole käytössä eikä moottori ole pyörimässä, ja olipa sitten mikä juttu tahansa nyt sitten autossa, jos on seisoo paikallaan, niin ne sitten rupeaa vähän fuskaamaan ne tiiviset sieltä, ja sitten jostain rupeaa vuotamaan. Ihan ihme juttuja on tullut, vaikka ennen seisomista ei ole ikinä vuotanut, niin sitten saattaa vaan puolen vuoden, tai sitten saattaa välissä olla kyllä useampikin vuosi, että niillä ajata, niin sitten ihan mystisesti rupeaa aina milloin mistäkin vuotamaan. Saattaa joku syylärin pääty tai joku tämmönen. Se on joskus jonkun tipaa ehkä antanut, se ei ole aikaisemmin aiheuttanut mitään toimenpiteitä, mutta nyt sitten kun se on pitkiä aikoja seisonut, niin sitten saattaa ruveta vuotamaan ihan huolella. Ja sama juttu vähän tahtoisessa moottorissa olla, eli täällähän on sitten täällä on hihnapyörä, ja siellä on sitten semmoinen isompi stepa, ja sitten täällä toisella puolella, eli täällä niin sanotusti vaihdelaatikon puolella, niin täälläkin on kans sitten semmoinen iso tiiviste, ja sieltä sitten jostain, se on aika monesti tuolta sitten jommasta kummasta päästä alkaa sitten vuotamaan, ja nyt sitten tietysti kun on kyseessä Fordin moottori, niin jos ei Fordin moottori vuoda, niin öljyä, niin silloin öljy loppu, että semmoinen vanha vitsi vähän on, ei se nyt ehkä nyt semmoinen niin pidä paikkansa ainakaan uudemmissa ennen uudemmat vuoda, mutta tämmöiset harrastepehkät ainakin puhutaan niin kuin 80-90-luvun vanhemmista autoista, eli tänä päivänä puhutaan jo niin kuin 30 ja 40 ikävuoden luokkaa olevista autoista, niin jo on kumma, jos ei jostain kohtaa vuoden jotakin. Niin nyt oikeastaan tänään vähän tämmöinen pitkä monologi tuli tähän nyt alkuun, mutta tänään oikeastaan nyt on projektina se, tuossa on muuten itsessään näköjään kannen stanssausmerkintä P86. Kertokaahan mulle, jos joku viisampi osaa sanoa, mitä tarkoittaa. Onko valmistusvuosi, eli nyt jos tää on 86, niin silloinhan se ei voi olla ensimmäisen sukupolven RS Turbo Escortista, jota tehtiin muista se 84, 85 ja 86 ja 90 välillä sitten tehtiin sitä uudempaa toisen sukupolven RS Turbo Escortia. Sitten taas toiselta lohkossa lukee näköjään 84. Ja tää RS Turbo lohkohan on oikeastaan muuten ihan normaali CVH
lohko, ainut että siinä on öljyn paluu tuossa lohkossa. Eli nyt sitten jos joskus tai joku on semmoista nelos- tai kolmoskorin eskorttia turpottamassa, niin eipä paniikkia, ei tuu maailmanloppu, jos sitä öljynpaluuta ei siinä lohkossa ole, nimittäin normaali CVH-lohkossa sitä ei ole, niin senhän voi sitten vaikka rakennella tänne öljypohjaan. Öljypohja on peltiä, eli nyt jos on taitoa vaikka hitsailla siihen joku holokki tai joku tämmönen, niin siihen saa sitten turbon öljynpaluun. Mutta joo, oikeastaan se mitä tässä nyt oli tarkoitus tehdä, eli kun nämä seisoo pitkään aikojen välillä, niin hyvä olisi välillä ottaa tulpat pois ja pyöritellä tuota moottoria, ettei se jämähdä ajan myötä sitten jumiin. Niin, semmoinen olisi tässä nyt päiväohjelma. Eli ekana otetaan tuolta ja räikkä ja vähän pyöritellään konetta, kuulostellaan sitä, jutteleeko se ollenkaan, kuuluko tuhina sieltä yhtään mitään. Nyt siellä on tulpa paikalla, eli periaatteessa sieltä pitäisi jotain kuulua. Ja sitten otetaan tulpat pois ja pistetään vähän öljyä tuonne tulpareijistä sisään mäntien päälle, niin pysyy sitten toivottavasti männit ja männänrenkaat vähän paremmassa kunnossa. Joo, tila on vähän ahdasta, kun on tämmönen Tetris-pelaaja luonteelta, eli siinä mielessä ne 19 millinen. Ja kuulostellaan, yritetään olla hiljaa, niin kuulostellaan, että kuuluuko sieltä mitään. Se on ainakin positiivinen piirre, että ei ole jumissa. Elikkä pyörii. Otetaanpas tää vähän mikrofoni, tai tuo kamera vähän eri paikka. Ja jos sieltä kuuluu semmonen tuhahos jostakin. Itse asiassa mulla on tommoset jesariteepin palat tuossa nyt tän pakopuolella. Nyt piti miettiä, että mitenkäpä tää kansi oikein tässä moottorissa on. Eli tällä pakopuolella niin tuommoiset jesarin pätkät on siinä ihan suojana, että sinne me töhnä. Niin sitä kun vähän seuraa, niin eli varsinkin jos tätä vaikka katsoo, niin eli kyllähän sieltä tuhina kuuluu. Itse asiassa aika paljon nyt tuntuu painetta olevan tuolla. Eli siinä mielessä niin ei sieltä ihan kaikki paineet karannut sitten tuolta pytyystä. Eli suottapi olla, suottapi olematta ihan ehjäkone. Mutta joo, otetaan nuo tulpat pois tuolta ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Joo, eli seuraava steppi sitten tässä. Eli CVH:ssa on 16 milli hylsy, tarvitaan tämmönen omanlainen hylsy tarvitaan, että saadaan nuo sytytystulpat irti tuolta ja ulos. Eli siellä on tommonen hahlo tällä sisällä, mikä nyt sitten tonne tuohon tulpan päähän tai tuohon tulpan ympärille sitten jää kiinni. Eli nyt kun se laitetaan tänne sitten, niin se sitten tulee tuo tulppa tuon semmoisen magneettiholkin mukana sieltä pois. Sitten näitä on hylsyjä myös semmosena, että siellä on kumi. Mutta tää on nyt näköjään semmallinen, että tässä on tuo magneetti ja sitä kautta sitten tuo tulppa pysyy tuossa paremmin. Itse asiassa tehdäänpäs muuta semmonen juttu, mikä olisi pitänyt tähän alun perinkin onneksi kerinyt ottaa. Eli tuolla kun nyt jos katsotaan missä on tuo sytytystulppa, niin siellä on aika monesti töhnää, niin on semmonen ihan fiksu juttu, olisi vähän puhalalla noita sontia tuota pois, jos siellä jotakin on, niin nyt kun otetaan tulpat pois, niin ei sitten se mahdollinen lika ei mene sitten tuonne palotilaan. Mulla on onneksi täällä käytettävissä paineilma, millä sitten saa tämmösenkin asia, että paineilma kyllä pelastaa aika monelta jutulta ja onneksi sitä nyt on tullut sitten itsellensä hankittua ilman kompressorin muodossa, että se ei ihan vähän ainakaan lopu.
Joo, pieni haise on, että muuten joskus tullut putsattua, no, mutta ei tullut yhtään mitään sieltä, mutta ei se huono ajatus silti, koska nääkin sitten seisoo välillä pitkiä aikoja ja pölyä ja kaikkea muuta välillä lentelee, niin semmonen. Tässä CVH:ssa nyt tässä, jos silleen niin kuin hyviä puolia tästä moottorista lähtee hakemaan, niin tulpat on tosiaankin tällä tavalla täällä toisella puolella sylinterikantta. Ja jos tämä moottori olisi autossa, niin nämä tulpat olisi sillä puolella, kun avataan konepelti, eli sillä tavalla aika hyvin nähtävillä. Monestihan sitten näissä ihan uusissa, niin ne tulpat on sitten täällä, menee sillä tavalla tästä päältä. Eli tää on venttiili, koppa tässä päällä. Ja vaikka tää on niin sanottu hemimoottori, eli siellä on kannessa niin semmoset puolipallon muotoiset palotilat, niin sytytystulppa on kuitenkin tällä toisella laidalla. Tää on 8-venttiilinen moottori, eli monet uudemmat, modernimmat moottorithan on 16 venttiiliä, eli siellä on sitten 2 imu venttiiliä ja sitten 2 pakoventtiiliä, niin tässä tää on semmonen vähän vanhemman tyylinen niin sanottu SOHC-moottori, eli single overhead cam -moottori, niin täällä on sitten niin kun yksi pakoventtiili ja sitten yksi imuventtiili. Itse asiassa voitais vaikka ottaakin nää tästä auki sitten jossain vaiheessa kurkata vaikka tuolla venttiilikopan alla ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Mut otetaan ekana nyt nää sytytyslupat pois ja katsotaan mitä sieltä löytyy. Löysässä oli tämä ensimmäinen ainakin, jos ihan varmaankin sen takia, koska joskus on otettu irti jo ja käännetty sitä öljyä, laitettu sitä öljyä sinne. Elikkä tämän näköinen on sitten sytytystulppa. Tuossa tää on se kärki ja täältä tulee se kipinä ja tähän väliin sitten kipinä tulee, eli täällä. Ja sitten nyt kun sitten monestihan tämmöiset uudemmat useimmissa autossa tai uudemmissa tai sillä tavalla nyt on menty jo nyt, jos ostettu jonkin tiettyyn auton sytytystulpat, niin tää kärkiväli, eli tämän pienen tämä pieni kolo mikä tässä välissä on, niin se on valmiiksi säädetty, mutta ei ole huono idea, jos vaihdat vaikka sytystulppia autoon, että tarkista sitten semmoisella mitalla, että se oikeasti on se, mikä pitääkin olla. Tässä näkyy, että aika öljyinen on, eli täällä on joskus sitten öljyä tuonne kaadettu ja toisaalta ihan hyvä merkki, että se on voideltu, ei ole kuiva. Aika tuoreen näköiset tulpat kyllä on, mutta en muista, että olisi minun aikana ikinä tämä moottori ollut käynnissä, eikä kyllä ollut. Joo, sama juttu on täälläkin kosteen, niin kuin pitääkin. Joo, ja nyt sitä voidaan sitten vähän tuossa pyöristellä ja katsotaan mitä, minkälaista sieltä oikein tapahtumia on. Ehkä nyt ei pitäisi kyllä kuulua hirveästi ainakaan tulppien kohdalta, mutta nyt kun siellä pytyt, männät tietysti pyörä, niin kyllä siellä jonkinlaista tapahtumia varmaan on. Joo, kaikki ok. Moottori hyvä. Liikkuu. Nyt yritin tässä kameran vedetellä sillä tavalla, että näkyisi tuo männän liike tuolta. Huono on nyt kyllä saa sinne valoa, mutta katsotaan jos sinne
jollakin tavalla saisi vähän näkymää. Eli tuon verran pystyn nyt tuolta itse sylinterin, korjan tuosta sytystulpan reiässä näkemään, että siellä se mäntä on ja vähän välkkää kyllä, mutta siellä se liikkuu. Nyt se tuli takaisin sitten ylös. Eli niin sanottu yläkuolokohta. Nyt vasta muistin, että mullahan on tämmönen endoskooppi, minkä on tilannut joskus. Pitäisköhän arvata, niin jos eBay Kiina sieltä suunnasta. Mut joo, tommonen. Pyritellään tässä nyt sitten tuota moottoria vähän, niin katsotaan miten se liikkuu tuolta. Sieltä se mänta ylös tulee.